Nyt meni hinaushommiksi. Vähän keula. Kokeillaanko lähteekö? Kokeilla. Minä painaan tööttiä, sitä ei tarvi enää vettä, niin jos ne... Vai aukastako puhelu? Otetaan puhelu auki. Toivoton tappaus. Täältä pitäisi kuormalla päästä tulemaan yli. Tähän on tullut vähän sorraa, mutta sitä on tullut liian vähän nyt. Ja... Katsotaanpa, onko meillä mitään mahdollisuuksia tulla tuosta vielä. Minä otan pikkusen pakkia, jos se tästä suostuu vaan lähtemään. Nytten tästä otetaan ykkönen silmään ja kokeillaan kakkosella suoraan. Tuohon pitäisi saada vähän vauhtia nyt otettua tuohon pehmeälle. Kakkosella liikkeelle ja ei puhettakaan. Ei puhettakaan. Siitä se ryömiellä lähti ainakin liikkeelle vielä. Joo, ei kyllä se tähän jäi. Nyt meni hinaushommiksi. Hinaushommiksi meni tämä homma. Ei ne hyvät renkaatkaan pelasta joka paikassa. Nyt on tämä hinausraksi täällä. Tästä piti karjapuskuri ottaa pois. Se lähtee nätisti, kun nykäisee ne tapit pois. Se lähtee nostamalla. Sitten piti pyöräyttää. Karjapuskuri on kiinni näissä hinausrakseissa tuolla. Niin pyöräyttää tuo iso pultti pois, niin sai sitten tämän vetosilimukan tähän keulaan. Kokeillaanko lähteekö? Kokeilla. Minä painaan tööttiä, sitä ei tarvi enää vettä, niin jos ne... Vai aukastako puhelu? Otetaan puhelu auki. Niin. Minäpä soitan sulle. Joo. Oliko se puhelu? Onko sulla minun? En oo tallentanut, mutta löytyy se WhatsAppista. Joo. No soitetaan kumpi ehtii eka. Joo. Joo, minä tiesin, että täällä on apu lähellä.
sillä minä tänne tulin ja tosiaan minä kävin täällä äskettäin. Sitten minun jälkeen tuli yksi toinen auto tänne, toisen firman auto hakemaan puita ja se jäi kiinni tuohon. Se kyllä soitti mulle, että hän jäi kiinni, mutta vietiin mehtäkoneella. Minä sitten ajattelin, että no kyllä se, kun minä täällä kävin äsken, että kyllä se tulee sieltä. Mutta ei se. Jos mehtäkonemiehet ollut töissä, niin en minä ole sitten tullut, mutta kun tiesi, että saadaan nykästyä tästä irti. Joo, veijän vaan kettiinkin tiukalle nyt ja minäpä sanon sitten, kun vähän löysään, niin ootappa. Joo, veijän vaan hissukseen, niin minä lähden nytten tästä ajamaan perään. Nyt menee kohta kettiinkin tiukka. Vai irtosko se? Eikö joo? Nyt se lähtee. Joo. Joo. Siitä vaan nyt. Nyt varmaan pitää vähän vettä. Siitä nousi kuopista ylös ja veipä sievästi, joo. Joo, nyt meni taas. Siis se ei oo kaukana, että se olisi tullut tuosta, mutta jäi vähän pahimmolle. Nyt minä jo tässä ajan vaan karkuun nyt, minä voin Ootapa nyt vähän hiljen. Joo. Näköjään se pidättää tuossa vielä. Joo, veijä vaan. Kestä vaan, aja vaan täysillä nyt. Pääsin vähän niinkö ylös nyt, niin vielä pikkusen matkaa, niin joo, kyllä me tässä uskalletaan löysään. Joo. Minäpä katon nyt, minä jätän tuo karjapuskurin jätän tänne. Minä käyn hakkeen sen henkilöautolla tuon. No se on menossa muutenkin tuonne RST-stiilille tuo rauta. Niin otetaanpa tämä sinun kettinkin tältä talteen. Ei se paljon tarvi apuja, niin se tulee sitten, mutta niin. Katsotaan taas tuolta laitetaan. Nuhi tätä. Joo. Minä päästään sinut purkamaan, minä sijoon sitten tuolla. Joo. Ootapa Aleksi. Tämä on menossa remonttiin tämä rauta. Se on tökkäs kollegalla kantoon tuo alaputki. Niin. Joo, ei se sorraa se tarvii vielä vähän lisää. Näitä havujahan tästä voisi hakea tästä soralta. Mutta minä päästään sinut purkamaan, minä ajan tuonne sitomaan.
Joo, niin tosiaan tässä oli semmonen tilanne. Nyt minä kävin täällä ja pääsin tulemaan ihan kohtuu hyvin. Kyllähän se niinku tuossa, varmastihan se suttaa tuosta kun tulee yli, mutta minä pääsin tuosta tulemaan ja menin sahalle, niin tänne tuli sillä aikaa sitten yksi toinen auto hakkee kuormaa. Ja se jäi kiinni tuohon. Se oli muutaman kerran ottanut vauhtia ja kokeillut uudelleen, niin se meni niin huonoon kuntoon tuosta sitten, että... Mutta minä itse ajattelin, että kyllä sitä vielä saadaan. Ja kun tiesin, että tässä on konemiehet pyörii, niin että vetästään, jos ei tuu siitä. Siitä ei olisi nyt ilman Aleksia selvitty. Tuosta Aleksi nykäs ponssella irti. Mut. Vähän kahtelussa on nyt puutetta mistä saapi. Ja kyllähän sitä niin kauan kokeillaan sitten kun se tulee se seinä vastaan. Pitääpä tonne tasaiselle. Tässä sen verran nostattaa. Pitääpä mennä tonne tasaiselle sitomaan. Mut. Joo, eihän ne oo häävejä tilanteita tämmöset. Tuosta on nyt varmaan no 10-15 rekkakuormaa haettu ja nyt jäätiin ekaan kerran kiinni. Ei ihan toivoton tappaus kuitenkaan. Mutta kertaakaan ei oo tarvinnut hinata tätä Renaultia. On tietenkin joutunut purkamaan useamman kerran. On sitä joutunut purkamaan ja on joutunut värkkäämään tuolla kun ollaan oltu kiinni. Mutta nyt oli ekkaa kertaa piti ottaa karjapuskuri pois. Ja se tosiaan hinnausraksi tulee tuonne karjapuskurin kiinnikkeen paikalle kiinni. Mutta karjapuskuri on täältä alapäästä tämmösissä koloissa. Ja sitten se tulee tapeilla kiinni tuohon. Eli tapit poissa, niin lähti nostamalla karjapuskuri pois. Ja tuosta iso pultti poissa, niin sai tuo... Minä en oo tuota karjapuskuria edes irrottanut ikinä, mutta todella nätti näköjään tuo kiinnitys noissa puskureissa. Mutta tuolta tuli nyt kaikki kuusitukit pois. Hissukseen sinne tulee tuossa lisää, mutta kyllä se vähän näyttää, että lisää tarvii sorraa. Sen verran pahasti se hajosi tuo tie. Sitä aina miettii noissa, että oliko mulla yksi pykälä liian, oliko vähän liian iso vaihe tuossa ja oisko se tullut, jos olisi ollut yksi pykälä pienempi vaihe, että se on aina, jokainen paikka on ollut vähän erilaisia, että se nyt vähän niinku loppuvoima ja sitten loppupito yhtä aikaa siinä, että jos se olisi vähän raikkaammalla jalalla tullut tuo auto siitä, se niin raskaasti, kun se ei kameralla näy, mutta se mihin se ekan kerran pysähtyi, niin se on ylämäkkeä. Jos tämä olisi vähän raikkaammalla jalalla tullut tämä auto siitä, niin oisko tullut, koska siinä oli vähän matkaa kovempaa ja sitten tuli taas pehmeä, mihin se sitten, mistä minä yritin, mutta se ei siitä enää lähtenyt sitä, ja siitä veijättiin mehtäkonnella. Niin. Sekö menee tarpeeksi syvälle, niin ei se enää tuu sieltä. Tuossa kävi justiin semmonen efekti. Mutta joo, tuossa unohdin näitä renkaita näyttää, niin nämä on niinku tämän näköiset on nämä tämmöset jotkut louhepinnat, mitkä nämä on. Mutta näissä on melkoinen tuo, mitähän tuo olisi? Tuo ensimmäiseen niveelle asti melkein sormessa harkkoa tuossa renkaassa.
Hyvä nuilla on kyllä tulla, mutta on ne vähän semmoset vollottajat sitten tuolla asfaltilla. Kyllä se nyt taas sahateollisuus saa vähän materiaalia. Mutta tuossakahan ei silti... Aikaa ei mene ihan hirveästi, kun tietää, että siinä on vetoapu vieressä. Ja... Ei oo päivä missään nimessä pilalla, vaikka vähän oli haasteita tuossa. Minä käyn nämä tukit purkamassa, sitten minä lähden vielä kuitukuorman tekoon. Minä saatan tulla vielä tähän samaan paikkaan, kun nuo kuijut tuossa sais tuosta keulilta napattua. Niin pitääpä vähän kahtoa. Eikö joo, kyllä mulla siinä on yksi purkuaika tuonne, se pitää hakea eri paikasta se kuitukuorma sitten yövuorolaiselle päälle. Mutta tämmösiä tilanteita. Palataanpa asialle.